Kyberuhkaa on syytä pelätä oikeasti. Se voi aiheuttaa liiketoiminnan pysähtymisen kokonaan. Kyberuhat kehittyvät jatkuvasti ja niiltä suojautumista on arvioitava yhä uudelleen. Uhkia voi tulla mistä vain, milloin vain ja kohdistua mihin vain. Kaikki ovat kohteita. Nykyiset suojausmenetelmät, kuten palomuurit, IDS, IPS ja antivirus, eivät enää yksinään riitä. Niiden toimintalogiikka perustuu pitkälti jo tunnistettujen uhkien havainnointiin. Kohdatessaan ennalta tuntemattoman uhan on nykyisten suojausmenetelmien torjuntakyky riittämätön ja liian hitaasti reagoiva. Lannat One tuo kokonaan uudenlaisen lähestymistavan tietoturvaan. Cyber Immunity-palvelumme perustuu erilaisten poikkeamien tunnistamiseen ja koneoppimiseen, eikä se nojaa lainkaan sormenjälkiin tai tunnisteisiin. Cyber Immunity-palvelussamme käytetään siis sekuntikelloa, ei kalenteria. Luottamuksesta tietoa ei siirretä koskaan organisaation ulkopuolelle, vaan datan analysointi tapahtuu aina organisaation sisällä. Olemme niin varmoja palvelumme tehosta, että olemme valmiit osoittamaan sen tarpeellisuuden teille ilmaiseksi.